Oletko koskaan miettinyt, kuinka kauan basilikalla kestää kasvaa siemenestä kaupan hyllylle? Tai että missä kaupassa myytävät yrtit ja salaatit ylipäätään kasvavat ja kuinka niitä kasvatetaan? Yrttejä ja salaattia voi kasvattaa itsekin, mutta niiden kasvattaminen koko Suomelle ympäri vuoden vaatii osaamista, teknologiaa ja oikeanlaisia olosuhteita. Mennään tutustumaan. Moi, mä oon Iina ja mä oon päässyt tänään tänne tutustumaan kasvihuoneviljelyyn. Me ollaan nyt Joroisissa Järvikylän kasvihuoneilla keskellä tällaista vihreää merta. Mun kanssa täällä on viljelyagronomi Sanna Kauppinen. Kerrotko Sanna vähän tästä kasvihuoneesta? No terve Iina. Meidän kasvihuoneet täällä Järvikylässä on viljelypinta-alaltaan tosi isot, noin 6 jalkapallokentän kokoinen. Ja me kylvetään joka päivä noin 80 000 pottia ja siitä kertyy vuoden aikana noin 25 miljoonaa tuotetta, sekä salaatteja että yrttejä. Sadonkorjuuta on 6 päivänä viikossa ja Järvikylän pihassa käy jopa 10 rekkaa päivässä viemässä tuotteita kauppoihin ympäri Suomea. Basilikan lisäksi me viljellään myös tilliä, persiljaa, timiamia, korianteria, ruohosipulia muun muassa ja monenlaisia salaatteja. Joo. No miten sitten esimerkiksi tätä basilikaa viljellään ja kuinka kauan sen kasvuun menee? No kaikki alkaa kylvöstä. Lähdetäänpä tutustumaan sinne. Basilikan siemenet kylvetään paperipottiin, niille annetaan vähän vettä päälle ja sen jälkeen ne viedään idättämöön. Ja idättämössä ne itää muutaman päivän, jonka jälkeen kennot levitetään taimialueelle ja siellä ne on 2 viikkoa. Saavat vettä ja ravinteita. Sitten ne istutetaan käsin linjaan tämmöisiin kouruihin ja kourut kulkevat linjassa eteenpäin ja antavat basilikoille tilaa niin, että niistä tulee myyntikokoisia siellä linjassa. Kastelu toimii automaattisesti. Vesi tulee näiden kourujen yläpäässä tipasta tähän kouruun, kulkee täältä näiden pottien läpi, kastelee kasvit ja sitten ylimäärä vedestä kerätään talteen. Se puhdistetaan, siihen laitetaan raakavettä, ravinteita ja sen jälkeen se on taas valmista käytettäväksi kasveille. Eli meillä on suljettu vesikierto, kastelukierto täällä. Basilikalla menee noin kuukausi, että se on myyntikuntoinen. Ja sitten kun sadonkorjuu tapahtuu, niin jokainen tuote otetaan käsin tuosta kourusta, tarkastetaan, että se on laadukas, nypitään vaikka huonot lehdet pois ja sitten pistetään pussiin. Ja kaikki huonot kasvit, huonot tuotteet pistetään kompostiin ja kompostin kautta sitten ne menee lähipellolle ravinteiksi. Sitten kun tuotteet on pakattu, ne jäähdytetään tosi nopeasti ja sitten ne on valmiita lähettämän keräillä asiakkaan tilauksen mukaan ja odottamaan rekkakuljetusta. Nopeimmillaan meidän yrtit ja salaatit on kaupoissa 12 tunnissa sadonkorjuusta. Oho, aikamoinen prosessi. Seuraavaksi mennäänkin Juvalle katsomaan, miten kasveja voi kasvattaa kerrosviljelmässä. Se onkin jännässä paikassa. Siellä on enemmän robotiikkaa ja tekniikkaa. Yksikön päällikkö Ari Honkanen kertoo lisää. Moi! Minä olen Ari ja nyt ollaan täällä Juvan kerrosviljelylaitoksella. Täällä kasvatetaan kasvit kerroksissa ja keinovalaistuksen ja kastelun alla. Nyt me ollaan taimialueella, jossa meillä on sopivat valot pienikokoisille kasvintaimille. Näistä valoista kasvi saa kaiken tarvitsemansa valon. Lisäksi täällä automatiikka hoitaa kastelun ja valotuksen ajan. Että vaikka ollaan keinovalossa, niin kasvit tarvii yötä niin kuin luonnossakin. Välillä meillä on valot pois ja välillä ne on päällä. Ja kun kasvit on ollut riittävän kauan täällä, niin sen jälkeen kasvit siirretään tästä tuonne lopulliseen kasvatukseen, jossa valo on vähän erilainen, joka on sopiva suurimmille kasveille. Meillä kasveja kasvatetaan kerrosviljelmässä sen takia, että meillä säästyy paljon lattiapinta-alaa ja pystytään pitämään kasvit kontrolloidussa olosuhteissa koko ajan.
Me ei tarvita täällä tuholaistorjuntaa ja me säästetään paljon vettä, koska kaikki vesi, mitä me käytetään, kiertää täällä käytössä uudelleen. Lisäksi me ei päästetä vettä haihtumaan taivaalle, vaan sekin kerätään talteen ja käytetään uudelleen kastelussa. Lisäksi tämä kerrosviljely eroaa perinteisestä kasvihuoneviljelystä siinä, että meillä on paljon automatiikkaa täällä. Me saadaan iso määrä kasvia liikkumaan yhdellä kertaa ja suurimmat nostotyöt tekee robotit, että ihmisen ei tarvitse niitä kuljettaa täällä. Tekniikka ja tilat ei tietenkään tee kerrosviljelmää, vaan kerrosviljelmä koostuu lähinnä viljelyosaamisesta ja olosuhteiden hallinnan osaamisesta. Kiitos, että pääsitte käymään täällä. Tässä oli pääkohdat, miten kerrosviljely eroaa puutarhaviljelystä. Mutta nyt minun täytyy jatkaa töitä, että kiitos vielä kerran kun kävit. Kiitos Ari, olipa mielenkiintoista. Seuraavaksi mä pääsinkin maistelemaan tuotteita, mitä näissä kasvihuoneissa kasvaa. Kategoriapäällikkö Henna Vainio-Ruud kertoo vinkkejä yrttien ja salaattien käytöstä. Mihin näitä yrttejä voi oikein käyttää? Yrttejä voi käyttää hyvinkin monipuolisesti. Ne lisää tuoksua, ulkonäköä ja makua erilaisiin annoksiin. Yrttien käytöllä voi vähentää esimerkiksi suolan määrää ruuassa. Ja esimerkiksi tämä lipstikka tässä niin on oiva maustamaan liemiä ja keittoja. Toisaalta myöskin yrttejä voi käyttää esimerkiksi ihan vaikka pakastepizzan päälle voi laittaa tuoretta oreganoa tai vaikka basilikaa. Näitä salaattejakin on tosi paljon erilaisia. Miten ne edes eroavat toisistaan, kun eikö salaatti maistu aina vaan salaatilta? Salaatit eroavat toisistaan ulkonäön, värin ja maun suhteen. Jääsalaatti on suosituin salaatti Suomessa, mutta myöskin salaattiin saa vaihtelua. Esimerkiksi ruukussa voi olla useampaa erilaista salaattilajiketta. Sekä voimakkaita salaatteja on nimenomaan rukola ja romaine. Onko salaatti aina pakko pestä? Mä en jaksaisi pestä sitä, niin sit mä en jaksa ikinä tehdä salaattiakaan. Kaikista helpoimmalla pääset näiden Suomessa kasvaneiden salaattisekoitusten kanssa. Nämä ovat käyttövalmiita sellaisenaan ja nämä vois kaataa suoraan tästä pussista lautaselle. Näitä ei tarvitse pestä eikä pilkkoa. Henna, mikä sun lempiyrtti on? Itse asiassa mä rakastan kaikkia yrttejä, mutta mun ehdoton suosikki tällä hetkellä on salvia. Mikä Iina sun lempiyrtti on? Mun lempiyrtti on varmaan basilika. Mikä sun lempiyrtti on?